Me ollaan nyt matkalla kotiin. Meidän koulu just loppu. Ja siis täällä sataa. Kiva sää. Täällä sataa. Mä en tiedä näkyykö se tässä kameralla, mutta täällä sataa. Ja siis... Tänään on tallimaiden. Joo, ja siis idea oli se, että Kaara menee röllinkaan eka ennen valkkuun maastoon, mutta katsotaan nyt tän sään mukaan. Joo, koska me ei kyllä mennä sit maastoon, jos joku kaatosade, mutta katsotaan jos tää vähän selkänistasta, niin sit me voitais mennä. Mutta me ollaan nyt matkalla kotiin, niin... Sillä kasaan. Me ollaan nyt tosiaankin meillä. Ja nyt tähän tossa välipalkkaan. Mitä ranskiksi. Eli siis nyt me käytiin hakemaan ruokaa ja meillä on tässä... juolemaan. Nam. Ja tuolla on siis aika, mikä se on? Huono sää. Huono sää. Joo, siellä sataa ja tulee satamaan koko iltapäivä, joten me ei nyt sinne mennä maastoon, mutta juu. Peukkua. Nyt lähdettiin Sissinkaan lenkille. Niin me käydään tässä nyt joku mutka, niin et se saa pissata sillä. Tää on edelleenkin niinku ripottelee, joka on ärsyttävää. Niin, täällä on vähän tuuleekin ja täällä on aika viileitä. Niin, täällä on tosi ärsyttävä sää. Ja nyt tultiin tähän kentälle vähän juoksea Sissin kanssa. Täällä on tosi monta täkköä tuollakin. Ja täällä edelleenkin ripottaa tätä vettä, mutta me nyt ollaan kohta takas kotona. Se on hihna. Me nyt ollaan täällä kentällä. Me ollaan ihan just tuolla kotona. Siis se saa nyt kävellä vapaasti tänne kotiin tässä. Juu. Kauheesti. Me nyt ollaan hakemassa täällä röllin kamoin. Mulla on tässä sen suitset. Aura ottaa sen satulan. Kiitos. Siis tää on ihan kamala se. Siis kattokaa oikeesti. Hyi. Niin jos me mennään apua. Tekee sen ruoka. Tuolla on tuo ruoka. Ja rakennus. Siis apua tää saa ihan kamala. Siis tää sataa ihan kaatumalla. Tämmöstä se okei. Kulho. Siis tämmöstä se syksy on. Mikä on? Tää on vähän pimeä, mutta... Laitetaan hetkeksi tuohon rölliin paikalle. Missä on röllin paikka? Kuka huomaa ekana? Siellä ei oo mitään tuolla. No, Ihanat vaaleanpunaiset. Eli siis, tuliko sille siis, joo, koska sillä on semmonen vammainen, niin se on aika nuori, niin se koko ajan vetää. Niin tuliko sille siis puolikas kauraa? Eli siis puolikas tämmönen kauraa. Ja sit kiven näistä yksi tommonen. Oliks toi kaikki? Nyt tulee vielä suolaa. Ei siis löydetty suolaa joten. Suolaa kuitenkin. Nonni. Ja riininumero. Aha, siinä on se klipsi. Sitten menemme hakemaan röllin. Ja... Jos on jätteen kanssa. Okei. Turvaleiviä. No, eihän meillä vielä pakkaa hakemisesta. Siellä on sateen suojassa. Siellä on rölli. Mitä? Eli siis... Aha, tää on nyt zoomattuna. Mitä ihme? Okei, eli siis... Tää on tiukka. Niin, mä zoomasin jo tällä kameralla ja mä näytin näille ihmisille, että... Mulla ei tarpeeksi voimaa vasemmalla kädellä. Jos mä saisin. Sillä on tämmönen sateenkaari. Siis tää on ihan kamala sää. Mä en yhtään kiinnostaa täällä. Rölli on niin kiltti, vaikka se on niin nuori.
Se on niin ystävällinen. Hei, mikä sillä on tässä turvassa? Onko sulla pikku pipi siinä? Voi sinua. Se on ihan märkä oikeesti. No niin. Viedäänpä sut sisään ehkä hetkeksi kuivamaan. Siis hyi, mun kumppari äsken upposi ihan kokonaan tonne. Siis jos oikeesti kun mun kohta menee sukkaan läpi, niin... Ja niin. Siis I swear mulla oikeesti ihan kohta menee. Mä haluan pois täältä. Siinä on rölliä, Klaara. Ole hyvä. Apua, tää alkoi sataa vaan enemmän. Sinne koppiin. Hän on nyt harjattu. Ja mä tein sille tämmösen letin. Ja joo. Klaaratti kaviot. Niin. Onko tää muuten muu? Pyssyn sotulla laitettuna. Ja Klaara tuli kamojen kanssa. Sulla oli. Juu. Nyt suitset tulee. Täällä ei saada enää yhtä paljon. Nyt sieltäkin sataa. Niin. Niin siis tutit on ärsyttäviä. Saapuimme maneesiin. Niin. Matka jatkuu Jakkaralle päin. Siis tuolta katosta vähän tippuu vettä, niin not so nice. Se taitaa olla ihan hyvä se. Olemme saavuttaneet selkään nousun. Eli siis, nyt täällä tuulee ihan super paljon, mutta siis Klaara nyt nousi selkää ja se alkaa siellä lämmittelee ja mä käyn nopea hakemaan tuolta meidän hoitopaikalta koska siellä on karekkia, niin mä käyn hakemassa sen Klaaran kassin. Koska se oli sittenkin täällä sisällä se kassi, mutta ei helvetti, täällä on ihan kauheasti näitä kärpäsiä. Oh my god. Täällä on juoma, sitten karkkirasia ja pillimehu.
No nyt ne kaikki. Täällä on maisematon. Mierä tulee huomioon. Minä olen kakkapoliisina täällä ja menen tekemään rellin kakat. Kakat on kerätty nyt ja mä en tiedä kuuleeko tästä mitään, koska tää sataa ihan kauheasti, mutta täällä on suht paljon ihmisiä. Mä en nyt mennyt tänne katsomaan, koska en mä tiedä, jos mä kerään kakkoja tai kuvaan tässä. Otan kuvia Klaarasta, niin ehkä tässä on helpompi. Juu. Valmennus on nyt ohi ja meidän on vähän pakko kävellä täällä nyt, koska siis tuolla sataa kaatamalla ja niinku jos me ei nyt ehkä ihan vielä haluta mennä, mutta tässä nyt kävellään. Siis vähän vuotaa tosta. Kattokaa, tuolla niinku tippuu niinku lehtiä tolleen maagisesti, mutta nyt mä vaan niinku go for it, koska kattokaa, tää sade ei aio laantua, tää sataa ihan kauheesti. Mä kävin hakea satulan suojuksen, koska of course. Ja musta tuntuu, että jos mä otan tää puhelinta pois, tää varmaan menee rikki, joten ei, nyt me päästiin tänne ja nyt aletaan hoitaa sitä. Me ei nyt välttämättä kuvata niin paljon, kun mä otetaan varusteet pois, mutta Koska vähän kiinnostaa. niin. Tuon kamat pois. Miksi sä kävi noin paljon, kun mä otin sattuun pois? No niin, nyt on saatu. Nyt se taas näyttää peikolta. Nyt se taas näyttää rallipeikolta, kun se hiukset ei oo kiinni. Kaveri ei lähetä nyt mihinkään. Tulee kohta supoilla. Ja tosiaankin tehtiin kivisakset papereet, kumput menee tonne rankkasateeseen hakemaan ruoan ja mä tietenkin voitin. Eikö siis hävisit? Ei kun niin siis hävisin. Joten nyt mä menen sitten hakemaan sen ruoan tuolla. Ralli! Niin, syö. Syö lapsi syö. Syö lapsi syö. Hyvä. Kuinka koko siinä? No siis tämmösiä jotain. Vitsi tää ei mennä kiinni, kun mä nyt tämmösiä jotain. Likisbartön omenamaku. Rölli vielä muualla tosi kiinni. Täällä on villiin meno oikeesti. Se ahdistelee mua sen turvaan. Hei kato, haiseeks hyvältä? Et anna sitä koko kulhaa. Mutta hetkinen, se saa nuolattaa, niin kato. Njom. Siinä on. Ei halua the real thing. Kyllä sä haluat sitäkin. Siinä on. Selvisit sateesta. Selvisit. Joo, ei mulla oo mitään, kun tää Tästäkin varmaan tulee Audalla tästä maidesta, kun niistä muista. Kun Ja me kans kuvataan tälleen laakasuuntaan, koska niin myös me vähän feilattiin, mutta joo. nyt me tullaan kokea paremmaksi. Se menee vaan se ruolla. On aika mennä. Nyt on täydellinen aika, koska tuolla just... Sit vielä toi tosta, niin ei kyllä kukaan karkaa. Mitä on ollut näin kireellä? Mä tiiä. Mä oon ihan varma. Tiiä. Käydään filmassa Mennään vielä. roopea. Me käydään kohta, mutta
nyt laitetaan kamat varmaan pois. Joo, mä nyt otan vähän näitä kamoja. Mulla on tässä Röllin suitset. Sitten mulla on harjakassi. Ja sit Nauris ottaa ton satuman. Mä vielä laitan tänne tosta. Se pestä. Et se nyt, no voit sä ottaa sen. Kaikki kamat mukaan. Kaikki yhdellä kerroksella. Just. No. Noin. Se Satulo huopaa vähän huonosti siellä, mutta ei voi mitään. Yritän tässä tulla, kun se joutuu mennä vasattaessa tänne. Aure nyt laittaa tohon Satulaan vähän palsamin, niin mä nyt pistetään tästä nää Röllin suitset. Puhdistan toi Satula tosi mitä Nauris puhdistaa. Hyvä. No nyt laitoin nää Röllin suitset tonne. Mitä niitä tiedä? Se on Satula. Nyt ehkä irrotaan varmaan nää täältä. Ei. No niin. Mä laitan vielä jaukkarin täältä pois. Sitten me vielä harjataan toi Satula vielä, niin sit mä laitan ne tonne Röllin paikalle. Juu. No niin. Sitten tonne korkeuksiin. Se meni siinä oikeesti aika hienosti. Niin. No niin. Siellä on nyt kamat. Ja. Sitten me mennään peseen toi kulha. Täältä taas alkoi sataan. Täällä on nyt letku. Niin kulhan pesu. Pese mua. Noniin. Äkkiä niin kun saada taas yltyy. Jes. Sitten kulhot sinne minne kulhot kuuluu. Sitten on niinku aina tyttöjä. Joo, tyttöjä tuolla yksin. Mikä? Mä en kyllä halua vielä käyttää sen kumppanin. Vasta 19.13. Niin siis ei tulla vasta tekee vartin kanssa, niin mennään varmaan vaan istuun tänne. No nyt tultiin tänne. Tässä on vielä tää mun yksi riimu. Mä näytti toi hikiviila tonne. Viedään se kohta. Nyt varmaan vaan. Me nyt lopetaan tää tähän. Tuolla vieläkin sataa. Kaikki ihan märkää, mut siis me nyt lopetaan tää tähän. Juu, että Meitä tullaan kohta hakeen täältä ja se nyt kotiin ja nukkumaan ja niin, me nyt vaan ootaan täällä. Perjantai saa nukkua niin pitkään kuin haluu. Jes, mut kiitti kun katsoit. Moikka! Moikka!